Katsotaan kun se lähtee. Moro. Oli ajatus, että mä siirtäisin nyt tän konelavan pois tästä, ton koneen edestä. Niin on ehkä sitten vähän mukavempi koittaa pakitella se veks tosta, kun toi lava ei oo tossa eessä. Siirretään se nyt siitä pois. Mutta me ei nyt ehitä tänään sen koommin itse konetta tutkimaan. Mut joo, varastetaan siitä hetkeksi akut tonne meidän kuorma-autoon ja siinä on potilas, akut puuttuu, mutta eipä puutu kauan. Toivottavasti näissä nyt on virtaa vaan, että saadaan toi käyntiin. Toivottavasti tää lähtee käyntiin. Tai lähteehän se. Scania lähtee aina. Jos varmaan joskus vähän tehdä jotain remppaa tämänkin suhteen. Siellä ne nyt on. Toi on aika heikosti. Tuohon on pakko laittaa väliin joku. Katsotaan lähteekö Scania. No meinaa seissu koko talve. Ei oo kyllä käytetty. Laagin peli. Normaalisti. Tiputellaan siitä päältä toi kehikko pois ja no niin, siinähän tuo. Sitten ajetaan tää pois tästä. Näin. Joo, mä luulen, että nyt on vähän kivempi pakitella pois se tosta. Kai jos se konelava edessä. Niin. Mut sitä ei nyt tänään, mutta saatiinpahan nyt se pois ja jatketaan joku toinen päivä. The next day. No niin. Sen verran sitä sai liikkumaan. Taitaa olla vieläkin kyse siitä öljyn vähyydestä leikkaisin. Mutta saatiin se sentään tosta pois. Sai sen vähän liikkumaan.
One eternity later. No niin, moro. Mä tässä vähän innostuin ja unohdin kuvaa, niin irrotin tosiaan tästä Caterpillarin pyöräkoneesta nyt ton Kardanin. Kun tää vuosi öljyä niin kun tuolta näkyy, valuu tonne astiaan. No, sitten siitä piti ottaa toi ristikkonivel pois, eli niin kuin tää pala. Ja ensin Kardani pois tosta ristikosta. Sitten siellä oli tämä tuolla laatikon päässä, mistä se vuotaa. Ja mä ajattelin, että tässä päässä on Stefa, että se vuotaa siksi tuolta välistä. Mutta tää onkin ilmeisesti vaan joku metallinen suojarinkilä. Täällä ei ole mitään Stefaa. Ja tuolla on tommonen kumitiiviste, mutta sieltä se ei vuoda. Tai ei vuotanut. Kun se vuotaa sieltä niin kuin täältä välistä, eikä täältä päästä, missä oli toi äskeinen tiiviste, minkä näytin. Niin valolla sitten kattosin, että se Stefa on niin kuin, kun ottaa tämän kuoren tästä kokonaan pois, niin se on tuolla kuoren niin kuin sisällä. Täältä nyt pitäisi ottaa sitten vielä tää kuori pois. Ja sitten pääsee vaihtaa sen Stefan tonne, jos se sitten lopettaisi ton vuotamisen. On vähän inhottava, se vuotaa aika kohtalaisen niinku paljon. Niin jos sen saisi pois nyt sillä, kun vaihtaa ton Stefan uuteen, niin ei ainakaan merkkas alleen. Eikä tarvitsisi pitää koko ajan tuota astiaa tuossa alla. Niin katsotaan, miten toi koppa lähtee nyt tosta vaihelaatikosta auki ja tuleeko sieltä nyt kuinka paljon öljyä pihalle sit. No ei sieltä nyt ihan älyttömiä pitäisi tulla. Ei mitään liikuntaa. Hakkaa se kyllä pyörii. Mä otin nyt sen vikan pultin pois sieltä. En tiedä. Nyt kun sinne saisi jotakin väliä. Kun mä en tiedä kuinka pitkä huulos tossa on sitten sisälle päin. No niin. Nyt se lähti sieltä raottuun. Sain ruuvimeisselillä sain lyötyä sinne tän talttapään väliin. Mä vähän rälläköin tätä päätä ohkaisemmaksi tästä. Niin nyt se lähti sieltä tulee. Nyt me saadaan se pois ja näkee sit onko siellä se Stefa siellä, missä mä nyt luulen, että se on. Ja voidaan hankkia siihen sitten uusi. Oh. Jaha, no sehän tuli aika iloisesti. Sehän tuli aika iloisesti. Joo, kyllähän täällä joku tiiviste on. Mut onks toi niinku ihan Stefa vai mikä toi niinku on? Niin, siinä on laakeri tossa. Joo, nythän sieltä tulee vähän öljyä runsaammin pihalle, mutta ei se mitään. Tossa nääs. On siinä joku tiiviste, mutta onko toi niinku Stefa vai joku tietynlainen tiiviste? En tiedä. Saa nähdä saako tommosta tähän enää. Ois kyllä ihan hyvä saada, niin ei vuotaisi toi laatikko tuolta öljyä. Onhan tos. Mut oli tossa joku tossa tiivisteessä joku numerosarja, niin katsotaan jos sillä löytyy
netistä tai jostakin varaosapoljusta siihen uusi tiivistä. Joo, mä nyt putsasin vähän sitä laippaa tosta ja katoin tiivistettä, niin se nyt näyttää, että se ei ole mikään ihan perustefa vissiinkään. Tää on vähän erikoinen, en ole tällaista ennen nähnyt. Tuossa on kyllä joku numerosarja ja sillä nyt niin kuin yritin tosta netistä nopeasti katsoa, niin en löydä mitään järkevää tai niinku sellaista, mikä olisi tähän passaava tai semmonen oikeanlainen. Tossakin on iso kumirengas. Sekin on kyllä vissiin aika koppura. Mutta tää nyt on se, mikä meillä vuotaa. Niin tähän täytyisi nyt koittaa sit jostakin metsästää uusi. Saatais se pitää. Täytyypä tutkia ja selvitellä, että mistä semmonen voisi löytyä. Toinen mitä mä mietin, niin voisiko se vuotaa siksi, että toi on tommonen korroosioitunut. Mutta jos lähtee tosta nyt hioon, niin siitähän vaan lähtee materiaalia pois. Luulisin, että se vaan välistyy sitten tänne tiivisteeseen ja vuotaa yhtä lailla silti. En tiedä. Täytyy vähän selvittää ja tutkia, että mitä tässä nyt tehdään tuon suhteen. Kun ei nyt huvittais lyödä sitä tuolla vuotavalla tiivisteellä takaisin kiinni. One eternity later. No niin, nyt jatkuisi taas pillarin kasaaminen. Kävin hakea siihen nyt uuden Stefan. Semmonen löytyi ihan hyllystä. Hyllystä tuolta Vantaalta tai Keravalta. Ja tää pitäisi nyt laittaa sitten takaisin tonne. Katsotaan, kuin se sinne istuu. Pitäisikö kuitenkin ottaa tuohon toinen vasara ja aika nafti on. Nyt on vähän vinossa siellä. Millähän me nyt saadaan tosta, kun tulee toi reuna vastaan, niin joku olla millä tosta pääsee hakkaamaan, ettei vaan hakkaa niin tätä. Ehkä joku jatkovarsi voisi olla. Tai sitten ihan vaan tommonen tuurna. Tällä tuurnalla aika nätisti. Joko se pohjaa? Joo. Tää se tuolta ehkä vähän se kokeilis vielä. Sehän on siellä. Se on paikallaan. Se on tuolta katsottuna niin pohjassa. Dodi. Sitten me mennään tässä koneeseen kiinni ja kohta kovaa ajoa.
No niin, siellähän meillä itse kohde on ja pikku putsia tonne. Joo. Pikku putsi vielä tonnekin. Noin. Tässä oli tommonen. Tässä laipassa tommonen tiiviste tuolla. Se ei oo ihan perinteinen O-rengas, mutta sitä ei nyt oo uutta. Mä ajattelin heittää siihen pikkasen tiivistemassaa. Joo, siinä on nyt semmonen rantumassaa ja sitten yritetään laittaa se tonne paikallensa. Tää laippa. Jaha. Onks tässä joku, missä tää menee jossain yhdessä ja tietyssä asennossa? Kyllä. Ei kai. Ei kai nyt luulis. Ei oikein noin reijät osu kohdalle. Kyllä se kai siinä. Missähän meillä on ne mutsut? Mudderit. Niin onko ne tuo? Niin ne tuli laitettua sillä. Tästä on jo hetki kun tän purkas. Niin. Joo, löytynyt oli mulla tuo autotallissa löpökylvyssä puhdistautumassa, niin koitetaan nyt uudestaan. Katsotaan miten nää nyt osuu kohdalleen, kun jotenkin tuntuu, että nuo reijät ei täsmää. Eikö se niinku oikeesti oo kohdallaansa? Jotenkin tuntuu siltä. Melkein niin kuin kaikki osuu. Tai itse asiassa ei osu. Siis 2 ei osu tossa laipassa. Täytyy sit vielä varmaan pyörittää sitä. Aika jännä. Ei osu. Ei osu. No niin. Nyt kai osuu kaikki reijät kohdalleensa. Noin. Sehän on siinä. Nyt meillä on siellä laippa takaisin uudella Stefalla ja toivotaan, että se pitää eikä vuoda, kun se vuosi aina sen, tai se vuosi siinä parissa kuukaudessa sen lihalaatikollisen öljyä tuot välistä, niin joskus se nyt lopettaisi sen vuotamisen, kun siellä on uusi Stefa ja vähän tiivistemassaakin tossa laipan tiivisteessä. Toki sieltä se ei vuotanut. Sen verran tutkin sitä. Et se oli se Stefa, mikä siellä falskas, niin se oli se pääasia, että saa sinne uuden semmosen. Mutta joo. Sitten voitais hakea se tumppi, mikä tohon tulee ja sit lyödä toi kardaani kiinni ja sit vaan luutella öljyt laatikkoon ja katsotaan saada mitään vielä käyntiin ja saataisko me se nyt liikkumaan vihdosta viimein niinku ihan kunnolla. Joo, tässä olisi nyt tää tumppi ja laitetaan se sinne paikalle ja sukelletaan tänne alle ja aletaan katsoa.
Mitenkä me se sinne saadaan? Tää on nyt putsattu tää tumppi kyllä, mutta voitais pikkasen vielä putsata itse akselia. Joo. Sit se vaan sinne. Tuohon olisi varmaan hyvä laittaa vähän öljyä tohon. Mitä vasten kun toi pinta menee sitä Stefaa huulta vasten, niin mä pahoin vielä öljyä ja vedetään siihen pikkasen sitä, niin menee sen verran, että saadaan liukkaaksi toi pinta. Noin. Ja sitten kokeillaan laittaa se sinne. Noin. Aika nätisti se sinne pamahti paikalleensa. Hetkonen. Mikähän tossa päässä? Oliko siellä joku levy? Joo, ei ollut kaukana soiton taka-akselin päällä. Vähän putsasin tosta sitä ja sit mä ajattelin, että pitäisköhän tähänkin laittaa tippa tiivistemassaa. En mä usko, että se nyt ainakaan haitaksikaan oo. Juu, tää tulee vähän liiankin liukkaasti nyt. Laitetaan tähän vähän tätä. En mä tiedä tarvisko tää edes, mutta mä ajattelin, että pelaa sen puolesta kans varman päälle. Ettei se nyt alkaisi heti sieltä ainakaan kusea sitä öljyä. Se istuu sinne. Sitten katsotaan siihen pultit vielä. Ne on meillä täällä. Heitetään niille pieni putsi. Jäi ku kiinni. Tää pitää ton tumpin tietenkin tuo laatikossa paikallaan tää levy. Lähtee kun kone liikkuu, kun tosta pyörittää. Niin, koitetaan sit saada toi nivel tohon väliin ja sittenhän se onkin valmis tältä osin. Katsotaan miten se nyt onnistuu. Nyt olisi kohdallansa toi. Mutta vielä kun jaksais muistaa, että kummitepäin tää tuli tonne, mut sillä ei oo kyllä varmaan mitään merkitystä tässä kohtaa. Ei vaan onhan sille. Hetkonen. Varmaan niin kuin näin. Näin sen täytyy tulla. Nyt meillä on toi kardaani ihan väärässä. Ihan väärässä asennossa. Jaha. Täytyypä koittaa, että liikkuuko tää kone. Liikkuu se nyt ainakin ton verran. No joo. Miten tän nyt sais parhaiten sitten kohdalleen, kun ei enää huvittais kyllä tota mennään ottaa irti tumppia. Joo, mä tunkkasin ton verran perää ilmaan, niin nyt saa täältä pyöritettyä tätä kardaania. Saadaan se niinku
Oikealle kohdalle ainakin melkein. Tarvii varmaan 2 kättä taas. Huhhuh. Joo. Lähän toi nyt pyörii. No niin. Tästä pulttia ja laitetaan se tuohon höpötille. Huhhuh. On vähän kireä toi tunkki, kun siinä on jotain vikaa, niin se on aika jäykkä tunkkaa. Yllätys, että tunkissa on jotain vikaa. Nyt me saadaan tää toivon mukaan tänne. No niin, nyt siellä olisi kaikki pultit höpötillä ja nythän se ei muuta kuin kiristelee menemään ne, niin. Oi, noin. Sitten vielä toi ja sitten tuolla päällä on toi 2, mutta voi olla, että kirrataan ne sitten kun saadaan tätä konetta vähän siirrettyä. Jos saadaan, kun ne on niin pahasti tuo ylhänä, ettei niitä pääse kiristää. Ne jää pahasti tonne ylös justiin nyt. Tässä saadaan niitä tänne päin, mutta kaadetaan sit sinne taas öljyt laatikkoon. Mulla on tässä nyt uusi törppö. Sitten on toi vanha törppö. Vanhat öljythän sieltä tuli pihalle. Mutta ne tuli niinku puhtaaseen astiaan ja mä oon ne suodattanut aika hienon suodattimen läpi, että kaikki kaikki paska on niinku pois siitä öljyn joukosta. Niin kaadetaan nyt ensin nää vanhat öljyt tonne. Kaadetaan sitten uutta päälle. Saa nähdä miten lähtee käyntiin, kun on sen verran seissyt jo. Varmaan 2 kuukautta tässäkin. No nyt tuli kyllä vähän lunssia. Ei kaadeta sieltä enempää, se nyt on melkein tyhjäkin. Sitten vedetään sinne pikkasen vielä uutta perää. Ei paljon, mutta vähän sen uutta. Ja oli ruosu on tääkin. Siellä on nyt akut paikallaan ja otetaan tosta meidän polttoainepumppu päälle. Heitetään tuo hihna tonne. Katsotaan kun se lähtee. Laakin peli. Ei muuta kuin kokeillaan. Olisiko sillä haluja liikkua? Eikä vielä tapahdu mitään nytkähdystä. Nyt rupes tapahtuu jotain. Halus jo vähän liikkua. Kaadetaan vielä vähän öljyä.
Käydään kattoo, ettei se meidän Stefan vuoda ainakaan ihan solkena. Ei vuoda. Voitais oikeastaan kiristää noin. Voitais kiristää tässä kohtaa noin Kardanin nivelen pultit, ettei ne unohdu. No joo, nyt ois kaikki kiinni sielläkin, niin ei tarvitse enää miettiä sitä. Otetaan takaisin käymään ja koetetaan uudestaan, että joko se liikkuu. Tekee samalla lailla, että romahtaa. Mitähän tää meidän tikku näyttää? Näyttää siltä, että kyllä siellä öljyä on. Joo. Ei se nyt oikein halua liikkua. Sain samalla lailla, että nylkkäämällä sen aina 2 metriä, 1,5 metriä kerrallaan, niin tästä nyt pois. Mut sit tuntuu aina, että siellä vaihelaatikossa ikään kuin niinku paineet romahtais. Öljyä siellä nyt on tarpeeksi, ehkä ihan pikkasen liikaakin tällä hetkellä. Mut en tiedä. Oisko se sitten, että se vaihteiston suodatin on niin tukossa? Noniin, tässähän kävi nyt niin, että tuo penkkihän taittuu ton eteenpäin. Ja täältä löytyi nyt vaihdelaatikon suodatin. Tälläkin näin olettaisin, että tossa voisi olla suodatin. Mä ruupasin siitä nyt mutterit auki. Ja nyt nostetaan kansi pois, katsotaan. Toivotaan, että tää on ihan tukkonen. Se voisi olla syy, miksi tää ei sitten liiku. Olisi ihan mahtava saada tää meinaa liikkuu tää kone. Toivotaan, että se myös on suodatin. Okei. Tommonen nousi sieltä. Joo. No sitten. Siellähän on joku suodatin. No siellähän on. Caterpillar. Quality Barge. Kyllähän siellä suodatin on. Mutta ei oo pestävä malli. On ihan tämmönen patruunasuodatin. Tästä on vähän paha mennä sanoa, että onks tää niinku tukossa tai miten tukossa tää on, jos tää on tukossa. Joo, täytyypä rupea selvittää, että hankkii uusia. Laittaa sinne uusi tiiviste kun suodatin ja toivoo, että se lähtisi sillä pelaa. Vähän tekisi mieli kokeilla kyllä lyödä tuo kansi tuota kiinni ja ilman tätä suodatinta ja kokeilla, että liikkuuko se sitten. Saa nähdä, viittiikö silleen tehdä. Joo, ei me nyt oikein saatu tätä vieläkään liikkuu kunnolla, että joku häikkä siellä on, että öljyisiä nyt on nyt tällä hetkellä ihan vähän liikaakin, mutta se nyt ei varmaan aiheuta sitä, että miksi se toimisi. Mutta olisiko se sitten joku kara jumissa, että se ei kytkeydy joku kunnolla päälle, tai sitten onko se sitten joku sisäinen vuoto kytkinpakassa vai mikä siinä voisi olla. Ja sen verran tuli huomattua tuossa nyt viimeisimmällä käynnistyksellä ja testillä, että tyhjäkäynnillä, ihan matalilla kierroksilla, ihan niinku tyhjäkäynnillä, niin silloin se liikkuu niinku pidemmälle kuin sen 1,5 metriä. Et silloin ne niinku paineet ei ikään kuin pääse romahtaa.
Mutta jos annetaan vähänkin niinku kierroksia sille, niin sit se niinku veto hävii tai ne paineet romahtaa kokonaan. Eli niinku tyhjäkäynnillä se liikkuu kyllä. Mutta sitten jos tulee enemmänkin niinku vastusta, että on mäkeä tai jotain nousua, niin silloinhan se ei oikein jaksa enää liikkua sillä tyhjäkäynnillä, mutta joo, tämmönen siinä on vielä. Jos se vaikuttaa tai hyödyttää siihen, että mikä siinä voisi olla vikana. Että mä nyt kokeilin ilman vaihteesta suodatintakin, että oliko sille mitään vaikutusta, niin eipä ollut. Kun ei nyt ollut tähän uutta suodatinta ja nyt jaksanut odottaa sitä. Niin. Mutta ei silläkään ollut mitään vaikutusta asiaan. Ei se toiminut eikä liikkunut sen paremmin. Mut nyt sit jos siellä on jotain konetietäjiä tai katepillaritietäjiä tai mitä vaan tietäjiä, niin kaikki kommentit kehiin, että mikä siinä nyt voisi olla. Vai onko siellä sitten esim. Kulunut öljypumppu, että se ei jaksa pitää niitä paineita vai mikä siinä voisi olla. Niin jos siellä jollain on hyvää tietoa tai ollut vastaavaa oiretta tällaisessa koneessa, niin kiinnostaisi kuulla kyllä ilman muuta, että mitä nyt niinku seuraavaksi lähtisi tutkimaan. Ei tee niinku ihan hirveästi turhaakaan työtä. Mut joo, eiköhän se tästä lutviudu ja selviydy jossakin vaiheessa, mikä siinä voisi olla. Mut kommentoi ihmeessä alle, että jos satut tietää tai olisi epäilys, mikä siinä voisi olla, niin auttaisi kyllä paljon asiaa tämän kanssa, että saatais toi toimimaan kunnolla taikka liikkumaan kunnolla, niin voisi rupea sitten tekemään vähän perushuoltoja ja remontteja enemmän siihen, rasvaamaan konetta ja vaihtelee noita öljyjä ja ehkä jotain pientä pesua ja putsiakin voisi siihen harrastaa. Joo. Mutta eiköhän tää video ollut nyt tässä ja jatketaan tämän koneen kanssa, kun keksitään, että mistä me lähdettäisiin tutkimaan sitä vikaa, että saataisiin tätä johonkin suuntaan. Ei siinä. Mut hei, tilaa se kanava, paina peukkua jos pidit videosta ja muista kommentoida siihen alas, että mikä tässä voisi olla. Kiitos, moro!